pujat. Niin, kyllähän niitä varmasti on myöskin toisinpäin. Niin, ihmisten hyvä uskosuudesta siinä on kysymys. Mitä Tuula, mitä sä neuvosit, mitä, jos nyt joku katsoja hoksaa tämän katsottuaan, että nyt mua on huijattu, mä oon menettänyt rahaa, mitä silloin voi tehdä? Jos hän on menettänyt rahaa, niin kuin tämän, puhun tässä perjantaisen tapauksessa, niin mun tuli heti kova hätä, kun hän on vielä lähettänyt pastistaskopio, mikä on kaikkein suurin virhe. Just. Ja sitten hän on lähettänyt pankin kautta rahat, ja siellä näkyy passin henkilötiedot sosiaaliturvatunnuksineen ja sitten pankkitilin numero. Ne teki Afrikassa luottokortteja niillä hänen tiedoillaan. Ja mä sitten kehotin hän heti, kun hän on mun kanssa yhteydessä, että tekee asiakastieto Oyhyn, luottotieto häiriömerkinä itsellä, vaikka hänellä on luottotiedot vielä kunnossa, mutta tekee sen turvan, että hän ei ole vastuu siellä, mitä ulkomailta hyökätään. Ja kun se pitää joka 2 vuoden välioin uusia hänen loppuelämässä, kun ne voi 10 vuoden päästä rikollisliiga aktivoituu ottamaan hänen tiedollaan tekemään. Että mä on niin kun, ja sitten ehdottomasti mennä poliisilaitokseen ja passi kuolettaa ja nämä ihmiset ei todellakaan tiedä, mihin soppaan itse pistää. Näin se on. Ei todellakaan. Tuula, kiitos kun pääsit vieraaksi. Kiitos vinkosti, Tuula.